Mä oon Matsu Karmen ja nyt te olette Tumman naisen matkassa. Me ollaan menossa nyt kaapelitehtaalle ja puristamoon tämmöiseen isoon tilaan, jossa on tämmöinen kuin Ava-galleria. On hänen suunnitelmansa ja hän on myös siinä niin kuin toimitsijana, on tämmöinen iso kansainvälinen näyttely. Ja samalla Matsu Karmenin mukana kuvaillaan Helsinkiä jonkin verran, haastattelen ihmisiä, erilaisia tuntoja ja ajatuksia. Ja mitä on Helsinki ja myös ehkä kysyn sitä, mitä on suomalaisuus ja mitä on eurooppalaisuus ja mitä on taide ja taiteen merkitys ja yleensä ihmisen olemassaolojen merkitys eri näkökulmista ja miten kulttuuri ja taide ja kaikki tämmöinen poikkitaiteellisuus liittyy tähän ihmisen olemassaoloon. Se mikä tässä on nyt mielenkiintoista, että minkä takia mä oon lähtenyt tällaiseen Matsu Karmenin asiaan tai tähän näin Matsu Karmenin roolituksessa, on myös se, että mä oon kauhean kiinnostunut siitä, mitä ihmiset oikeasti ajattelee. Ja se, että voisiko saada sellaisiin kysymyksiin vastauksia, että ihmiset voivat avoimesti vastata niihin pelottomasti. Ja myös se, että millä tavalla ihmiset kokee oman tärkeytensä, ovatko he tärkeitä ja kenelle ja miksi. Jatketaan matkaa, kävellään tästä taas eteenpäin. Nyt me lähestymme tätä näyttelyä. Tämä on tämmöinen kaapeli, jossa on tehty kaapeleita. Tämä on hyvin vanha rakennus. Ja 80-luvulla olin myös mukana tässä. Me oltiin valtaamassa tätä kaapelia. Tämä oli hiukan erityyppinen. Tämä on muuttunut ajan saatossa. Täällä on erilaisia firmoja ja erilaisten ihmisten työtiloja, taiteellisia tiloja ynnä muuta. Mutta nyt mennään katsoa näyttelyä ja samalla sitten tehdään semmoista haastattelua ihmisille. Kysellään, mitä ne ajattelee. Joko? Okei, jatketaan matkaa. Ja niin kuin näette, niin tämä on vanha tehdas ja täällä on oma historiansa. Ja mun mielestä tämä on hyvin kaunis rakennus. Ja täällä on pidetty vielä nämä runtuikkunat ja täällä on sitten näitä erilaisia tiloja. Ja on tehty ilmastoinnit ja kaikki tämmöiset, että ihmisillä on vähän helpompi olla täällä. Toisaalta kun katsoo tänne ylöspäin, niin tuntuu aika huikealta. Ja sitten tuolla on tommoset laatikot, niin kuin reuna tossa, niin tuntuu, että hei, milloin ne kaatuu päälle. Mennään tänne tilaan, jossa on tämä Bella Biennale näyttely. Tulkaa. Eli Matsu Karmen nyt tapaa Ava-galleristin Ava-galleria, jos oikein on sanottuna, niin tämän Ava-gallerian johtajan, joka pitää galleriaa, on pitänyt jo monta vuotta. Terve, hei! Tervetuloa. Kiitoksia, terve. Moi. Ja tässä on hänen puolisonsa. Terve. Hauska tutustua. Ja me tultiin nyt katsomaan tätä teidän näyttelyä. Tämä on meidän kaikkien yhteinen näyttely. Mäkin olen jopa mukana täällä Kibalumpärin ominaisuudessa. Mutta nyt kuitenkin ollaan Matsu Karmenin mukana. Käykö näin? Eli he ovat tämän näyttelyn niin tällaisia ideoitsijoita ja sinä käsittääkseni olet ihan tämän asian niin luonut tai ideoinut tämän näyttelyn.
Ja sitten se on toteutettu sillä tavalla, että Maria Märkälä, hän ei nyt valitettavasti ole paikalla, niin hän on niin kuin kuraattorina ollut tässä. Suomalaisten taiteilijoiden osalta. Joo, suomalaisten taiteilijoiden osalla ja sitten he ovat näissä muissa tämä pariskunta, jotka sitten on tuonut muista maista olevia taiteilijoita tähän näyttelyyn. Ja se, että mä ajattelin tässä, että me voitaisiin kävellä tässä ja katsella näitä töitä. Joo. Ja sitten mä olisin vielä kysynyt tällaista asiaa tässä. Mikä teidät on vienyt taiteen pariin? Ensinnäkin minun mieheni Edson on koko ikänsä ollut taiteen kanssa tekemisissä siellä Brasiliassa. Joo. Ja mä olen taas taustaltani ollut hoitoalalla, sitten opiskellut insinööriksi. Nokia vei minut sinne Brasiliaan. Siellä mä tapasin hänet. Ja sitten mä oon aina ollut kiinnostunut taiteesta. Joo. Mutta nyt sitten vasta hänen mukana ovat lähtenyt tähän mukaan ihan 100%. Teet sä taidetta vai millä tavalla sä oot niin taiteessa ollut mukana siellä? Auta minä, koska minun vain puhuu suomen parempi minua. Joo, okei. Niin. Ei, hän ei tee itse taidetta, vaan hän on siis kuraattori ja hänellä on ollut galleria San Paulossa Joo. ja järjestänyt näyttelyjä ympäri. Eli sulla on kokemusta ja sitten myös semmoista kiinnostusta tähän asiaan ilmiselvästi. Eli mikä taide teille itsellenne on? Mikä se on teidän mielestä taide ylipäätänsä niin teidän näkökulmasta? Jos lyhkäisesti voi tälleen sanoa. Ihan, jos vain lyhkäisesti sanon, niin ainakin mulle se on ihan osa elämää. Ihan jokapäiväistä, tietysti se meni jokapäiväistä elämää, mutta ihan muutenkin, vaikka mä en olisikaan edes gallerista tai gallerissa töissä, minä tarvitsisin sitä ympärille joka tapauksessa. Joo. Se on osa elämää. Joo. Miten se näkyy siinä jokapäiväisessä elämässä, se taide? No meillähän se tietysti näkyy, koska meillä on taidegalleria ja me järjestetään näyttelyjä galleriassa sekä myös ulkomailla. Että jos meillä olisi, pelkästään se galleria ei meille riitä. Että meillä on, me halutaan viedä myös tätä taidetta ulkomaille ja se on meille jokapäiväisessä elämässä. Joo, jännä kuulla. Se on tuo taide on aika semmoinen, se on osittain niin käsitteellinen ja sitten sekin, että huomaatteko, että kuinka paljon se yhdistää ihmisiä. Niin. Vaikka on ihan eri kulttuureista. Näin on. Ja sitten taiteen on muutakin kuin kuvataide. Tietysti taidehan kattaa musiikit ja muut taiteen. Niin se on niin monipuolinen. Niin se on niin monipuolinen. Mutta nyt lähinnä puhutaan sitten kuvataiteesta tässä. Joo. Ja tämä on ollut aikamoinen uurastus lyhkäisen ajan sisällä, tämmöinen iso näyttely. Kyllä. Ollaan me tätä harjoiteltu ulkomailla. Joo, aivan. Joo, niin käydään katsomassa tätä ja samalla mä kyselen teiltä. Tässä voidaan jutella ihan rennosti. Hauska ilmestys tää kanootti. Joo. Että Sakarikarnasto. Joo, tää on aika hauska. Se, mihin mä kiinnitin huomiota täällä, niin täällä on myös sellaista niin kuin huumoria. Että Matso Carmen on aika monissa näyttelyissä ympäri maailmaa nähnyt näitä asioita, mutta näin kuitenkin suomalaisena Suomessa tämmöinen näyttely ja lyhkäisellä ajalla tehty. Niin tässä on myös jotain semmoista niin kuin moniulotteisuutta ja silti niin kuin hyvin siististi, jotenkin ihanasti niin kuin rakennettu tämä näyttely. Ihan oikeasti Matso Carmen tykkää tästä. Ja toivoisin, että muutkin tykkäisi. Tämä on ihana kuulla ja tästä minun pitää aina vaan osoittaa kiitos tälle mun miehelle, että hänellä on niin hyvä silmä. Joo, ja sitten semmoinen tuli mieleen, että miten sä näet muuten kulttuurit, siis niin kuin eri kansallisuudet, niin miten sä koet ja näet tämän asian, siis miten se taiteessa niin kuin välittyy ja mitä se sun mielestä on? Itse asiassa on, taide mun mielestä yhdistää kulttuuria ja se ei välttämättä, esimerkiksi jos mä katson yhtä teosta tässä, niin se ei mulle kerro välttämättä, että mistä kulttuurista tämä taide on. Onko taiteilija brasilialainen, onko taiteilija suomalainen, onko ruotsalainen. Ei se välttämättä kerro sitä. Aivan. Eli taiteen kieli on aika yhtenäinen. Mistä se johtuu, että se on yhtenäinen? Maailma on mielestäni kutistunut. Meillä on koko ajan informaatiot ja muut
ovat paljon tehokkaampia mitä aikaisemmin. Ehkä se Matkiiko taiteilijat toisiaan? Luuletko, että ne ottaa niinku toisistaan niinku sellaista tiettyä niinku slogania, tiedätkö, sellaista brändiä? Luuletko? En luule. Mä kyselin, kato nyt näin, jos sä sanot, että on niin samantyyppistä, vai onko siinä se, että voidaan lähestyä rohkeammin myös niitä asioita, ettei tarvitse olla niin sitoutunut? Niin. Onko se sitä, että voi olla niin vapaammin ilmasta? Onko se tätä? Vai voiko olla vai ei? Voi olla just sitä, että ei tarvi olla sillä tavalla, että kun minä nyt olen täältä, minun täytyy tehdä tämmöistä. Ja että voi vapaasti ilmaista itseään ja löytää sen oman tyylinsä ja tavan viestittää. Mitä sun mielestä suomalaisuus sulle merkitsee? Suomalaisuus. Tai mitä on Suomi tai mitä se on yleensä sun mielestä? No, tällä hetkellä se ensimmäisenä mulle tulee turvallisuus. Se on turvallisuus. Mm-hmm. Ja etenkin nyt kun on tuolla Brasiliassa ollut ja muissa, niin siellä väkivalta on nyt niin suurta. Niin täällä turvallisuus tulee ensimmäisenä. Et se on niinku sun mielestä tärkeä elementti? Se on tärkeä elementti. Joo, niin se on kyllä Matso Karmeninkin mielestä, että se turvallisuus on tärkeää. Nyt on pakko vähän hikeä pyyhkiä tässä. Nimittäin Suomessa on todella lämmintä ja Helsingissäkin on ollut tämmöisiä yli 30 asteen lämpötiloja. Että kyllä täällä niinku hiki lentää. Mutta se, että no, näet sä mitään sit semmoista niinku uhkaa tämän turvallisuuden puolesta, kun sä puhut näin? Sä oot ollut maailmalla, sä oot nähnyt väkivaltaa. Niin miten sun mielestä niinku nämä ihmisyyskäsitteet ja sitten se, kun on ihmisiä, jotka liikkuu paikasta toiseen eri syistä. Ja Eurooppa on nyt tällainen niin kuin paratiisin kehto joillekin jollain tavalla, niin näet se tulevaisuuden minkälaisena tällä hetkellä? Ja tietysti se on muuttuva. Muuttuu näiden asioiden mukana, koska meille tulee eri kansalaisuuksia ja tietysti toivotan heille tervetulleeksi. Niin. Ja se on ilo, että me pystytään suomaan heille tämmöinen turvallinen ympäristö. Niin, miten sä näet sen niin kun, tämmöisen niin kun, liikkeen, siis tällaisen niin kun, ihmisten valtavat liikemassat, kun lähtee liikkeelle, niin kuitenkin ihmisillä on hirveän erilaiset tapakulttuurit. Ja me eurooppalaisena me ollaan hiukan erilaisempia todella. Niin kun, meillä on niin kun arvomaailma aika paljon erilaisempi kuin näissä maissa esimerkiksi, mistä tulee ihmiset. Niin miten se, me voidaan olla ystävällisiä, mutta entäs kun nämä ihmiset, niin heillä on hiukan erilainen arvomaailma, niin miten sä luulet niin kun tämän niin kun näkyvän esimerkiksi taiteessa tämmöisten asioita, vai näkyykö ne dialogina tai ottaako ihmiset millään tavalla niin kun, miettiikö sinä näitä asioita, vai onko taide oma kuplansa? Jaa, nyt sä kysyt kyllä aika hankalan kysymyksen, en oikein osaa vastata tuohon, että mitä näkyisikö se milläkään tavalla taiteessa. En osaa sanoa kyllä ihan rehellisesti sanottuna. Joo. Se, että miten sä niin kun näkisit niin kun tällaisen, niin kun sä oot liikkunut eri maissa ja nähnyt erilaisia ihmisiä, niin miten nämä aikavyöhykkeet kohtaa toisensa? Esimerkiksi sä oot pohjoismaalainen nainen, skandinaavinen ja sulla on monipuolinen koulutus ja sä oot rohkeasti lähtenyt erilaisia asioita viemään. Niin miten sä niin kun hahmotat oman itsesi merkityksen itsellesi ja muille? No, mä olen iloinen siitä, että mulla on ollut uskallusta ja mulla on ollut rohkeutta tehdä isoja muutoksia elämässä ja sitä kautta rikastuttaa sitä elämää. Mä toivoisinkin, että ihmisillä olisi enemmän rohkeutta tehdä näitä muutoksia. Ja sillä tavalla, koska se antaa sinulle paljon enemmän. Meillä on vain yksi elämä. Niin se on totta. Ja mitä me eletään. Niin, että se on sinusta itsestäsi kiinni, kuinka sinä sen ajan käytät. Aivan. Ja mä toivoisinkin, että ihmisillä olisi enemmän rohkeutta lähteä tämmöisiin muutoksiin mukaan. Puhutko enemmän niin kuin pohjoismaalaisista ihmisistä vai yleensä? No, yleensäkin, mutta lähinnä nyt tietysti mä pystyn puhumaan Itse. Niin.
Joo, aivan. Joo. Mutta rohkeutta. Rohkeutta enemmän ja uskallusta. Nyt kun sä oot tehnyt puolisosi kanssa tällaisen valtavan näyttelyn kokonaisuuden, niin miten se näyttää, kun tää on tässä tää näyttely? Tää on todella kivasti ripustettu. Tää on hyvin ihanassa tilassa, täällä on tilaa paljon. Minkälaisen jatkuvuuden sä voisit esimerkiksi tällä kokonaisuudella nähdä tai yleensä niin tämmöisillä, tähän aika iso näyttely kuitenkin. Kuinka paljon teillä on osanottajia tässä? Noin 130. Joo, se on iso määrä. Se on iso määrä. Ja teoksiaan täällä on sitten yli 200. Joo. Että on lähes 300 varmaan teoksia kaiken kaikkiaan. Ja tämähän, niin kuin tämä Bella Biennale on jo jatkunut sinänsä, että tämähän on jo 3. biennaali, mikä meillä on. Ja tässä oli ideana se just, että normaalisti biennaali on tietyssä kaupungissa, on São Paulo biennaali on. Mutta tämä Bella Biennale onkin siitä erikoinen, että tämä siirtyy aina Euroopasta latinalaiseen Amerikkaan, takaisin Eurooppaan ja taas latinalaiseen Amerikkaan. Ja tämä on se, että se jatkuu. Ja miksi tämä on tehty tällä tavalla on se, että me saadaan, Bella Biennale menee yleisön luokse. Yleisön ei tarvitse mennä jonnekin paikkaan. Aivan, että se tulee lähelle ihmisiä lähelle sillä tavalla. Ihmisiä, että me liikutellaan taidetta eikä ihmisiä. Aivan, joo. Niinhän se pitäisikin kyllä periaatteessa, että se tulisi niin kuin ihmisten luokse. Niin. Joo. Sitten toinen, että ulkomailla kun meillä on paljon näitä näyttelyjä, niin mä aina toivotan, että taiteilijat on mukana, että ei pelkästään teokset. Joo, no se Koska silloin taiteilijat, kun ne lähtee itse paikan päälle, ne pääsevät tutustumaan siihen paikallisen kulttuuriin, paikallisiin taiteilijoihin. Ja saadaan tätä vuorovaikutusta eri kulttuurien välillä. Sitten herää tällainen kysymys. Eikö tämä kuitenkin rajoita sitä, että pitää olla, tavallaan taiteilijoilla pitää myös olla itsellään niin kuin, taloudellisesti asiat sillä tavalla, että pystyvät esimerkiksi olemaan tällaisissa asioissa, että eikö se rajaa tavallaan myös aika hyviä taiteilijoita pois ehkä sen takia, kun heillä ei ehkä ekonomisesti niin kuin varaa tällaiseen. Että tähän tässä kuitenkin liikkuu rahaa, eikö totta? Ja tarvitaan rahaa, että asiat menee eteenpäin. Näin, siis kaikkihan maksaa. Teosten kuljetukset maksaa. Se on iso investointi. Joo. Ja monelle taiteilijalle se onkin tosissaan, että hakevat apurahoja sitten ja sitä kautta saavat tukea. Onko se näin, että taiteilijat on maksajia? Kyllä se vähän niin jo on, että taiteilijat maksaa itse kulut. Että se on heidän investointi kanssa. Niin. No miten sitten kun taiteilijat maksaa niitä kuluja, niin millä tavalla, mitä he oikeasti hyötyvät tässä? Koska osahan taiteilijoista voi olla myös silleenkin, että nehän voi lyödä läpi itse ihan jotain muita kautta, että ne voi olla ihan nimekkäitä jo aikaisemminkin ilman tällaisia niin kuin, mehän tietysti toivotaan, että saadaan myyntiä aikaan. Niin, että se auttaisi siihen. Niin. Mikä sun tehtävä niin siinä sitten on? Siis investoitteko te itse niin siihen, jotka järjestää tämmöisiä näyttelyitä, niin investoiko järjestäjät itse vai tuleeko se tulolähde periaatteessa investointi, tuleeko se kokonaisuudessaan taiteilijoiden kautta? Nyt kysyn näin suoran kysymyksen. Ani harva teistä vastaa tähän, mutta musta olisi ihanaa, jos saisi suoran vastauksen suoraan kysymykseen. Mä voisin ihan suoraan sanoa, että kaikki mitä meillä on ollut on investoitu. Niin. Ja nyt me investoimme itsemme. Joo, eli me teemme tämän työn. Että me omalla panoksellamme investoidaan tähän näihin tapahtumiin. Niin. Koska nämä on valtavia. Tähän tarvitaan paljon energiaa, paljon apuvoimia ja voimaa, fyysistä voimaa myös ja sitten sellaista organisointikykyä. Niin. Elikkä tarkoitatko sitä, kysyn edelleen, että taiteen näkyvyys, sen merkittävyys tulee niin kuin erilaisten organisaatioiden ja erilaisten henkilöiden kautta, jotka on toimitsijoina taiteen aloilla? Kyllä, joo. No miten se taiteilijan tehtävä, siis se on tietysti pitäisi tehdä taidetta, mutta... Tämä se onkin just, että taiteilijan ainut tehtävä tulisi olla tuottaa taidetta, tehdä sitä omaa osuutta. Ja sitten on toinen organisaatio, joka hoitaa
markkinoinnin, hoitaa näyttelyt, järjestämiset ja taiteilija pystyisi keskittymään siihen omaan työssään. Se olisi tietysti ihanteellista. Tämähän niin se kuin olisi se tiedetään. ihanteellista, Joo, niin. Se olisi se ja ihanteellinen. vielä olisi ihanteellista, kun niin saataisiin, että jostakin tuki näille kaikille toimijoille, että taiteilijat ei tarvitsisi maksaa mistään. Mutta kun se on mahdottomuus, Se on me tiedetään. Mutta tässä on nyt sellainen jännä, mielenkiintoinen seikka, kun me puhutaan tällaisista asioista ja taiteista. Ja tämäkin on niin ihana tämä näyttely. Edelleen täytyy sanoa, että täällä on kivoja teoksia. Niin se, että kuitenkin se vastuualue, se jää sitten kuitenkin tälle taiteilijalle. Että hänen pitää saada rahoitukset jostain ja me tiedetään, että apurahoja on hirveän vaikea saada. Että niitä saa pieni prosentti. Ja sitten kun mietitään maailmanlaajuisesti, tai silleen kun säkin olet liikkunut paikasta toiseen ja olette vienyt tätä taidetta, niin välillä niin kun tulee tämmöinen kysymys Matso Carmenille, että kun voi olla hyvin lahjakkaita semmoisia, joilla ei ole niin edellytyksiä tällaiseen, niin miten heidät löytäisi? Tai olisiko mitään mahdollista, tai mitä siinä voisi tehdä? Onko siinä mitään edellytyksiä, niin kuin tiedätte, sille, että se tavallaan olisikin niin semmoinen niin isompi sellainen kauha, millä voisi tiedä, että tai perspektiivi sillä tavalla, että olisi niin niitäkin ihmisiä jotenkin, joilla ei olisi sitä taloudellista edellytystä, mutta niillä olisi ihan mielettömiä ne teokset. Siis tällainen niin herää kysymys. Ihan tämmöisen käytännön vastauksena voi sanoa semmoinen esimerkiksi, taiteilija voi panostaa myös avustamalla teoston ripustuksessa, näyttelyn pystytyksessä. Aivan, että tämmöiset osallistuu siihen toimintaan. No sehän olisi hirveän hienoa. Oletko sä koskaan ehdottanut kenellekään taiteilijoille tätä? Tapahtuu koko ajan. Aiko hienoa. Elikkä niin kun... Siis sä teet sillä tavalla niin kuin tavallaan semmoista niin kuin vuorovaikutteista tässä jutussa, että jos jollain ei ole edellytyksiä taloudellisesti, niin se antaa myös jotain muuta työpanosta sitten. Mutta toi on hirveän hieno. Mä ensimmäistä kertaa kuulen tämän. Joo, että niin kuin ratkaisuja on. Että ne on vaan, että kun ne keksii. Joo, eli se on kiinni myös siitä, että sä oot ratkaisukeskeinen, niin. Että ei ole semmoista asiaa, mitä ei voi ratkaista. Näin on. Joo, aika hauska. Kaikille asioille löytyy. Näinhän se yleensä on. Joo. Mitä sulle se merkitsee, jos vaan käsittänyt oikein, niin olet sä osittain Karjalasta kotoisin vai Savosta? No itse asiassa minun isäni on karjalainen ja äiti on savolainen. No niin, siinä on hyvä yhdistelmä. Vaikuttaako tällaiset niin kuin perimätekijät ihmisen niin kuin siihen toimintamuotoon, millä tavalla toimii? No kyllä varmaankin. Ja sitten se ympäristö, missä sä oot kasvanut, nehän kaikki vaikuttaa siihen. Että ihminen on tavallaan tiettyjen niin kuin asioiden tulos. Täällä on kanssa näköjään Kipalumbarinkin töitä. On aika kivasti ripustettu tuonne. Näkyy selkeästi. Ja ylipäätänsä nämä on musta kivasti laitettu. Jokainen teos pääsee esiin. Joo, hienoa. Nyt mä teen tällaisen kysymyksen sulle. Miten niin kuin tapakulttuurit ja taustatekijät, miten ne vaikuttaa niin kuin esimerkiksi siihen toimintaan tai elämään niin taiteen alueella, kun toimii? Miten sä näkisit sen seikan siinä? Siis, no joo, kyllähän kulttuurit vaikuttaa. Esimerkiksi nyt kun meillä on tämä miehen kanssa, kun aloitettiin tekemään tätä näyttelyyn vaihtoja Brasilian ja Suomen välillä, niin tämä olikin sellainen aika mielenkiintoinen yhtälö. Kun Brasiliassa taidemuseot tekevät aikatauluja noin vuoden syklillä. Eli siellä, jos mennään kysymään, että olisiko 2 vuoden päästä mahdollista, niin ei vielä niin pitkälle ajatella. Niin, se on niin. Ja taas sitten täällä päässä, Suomen päässä taas niin ollaan aikataulut mennään 3, 4, 5 vuoden syklillä. Ja sitten kun nämä 2 asiaa saadaan toimimaan yhdessä, niin siinä onkin... Se onkin aikamoinen hankaluus sitten. Ja nämä on kaikki uusista kulttuurista. Ja meillä niin kun, tässäkin näyttelyssä tähän pistettiin hyvin nopeasti käyntiin. Ja
Siinä on just taustalla se, että on tämä latinalainen kulttuuri, jossa tapahtuu nopeasti, paljon muutoksia. Ja meillä taas tämä ottaa niinku meitä. Tarkoitatko sille, että hitaasti hiihtäen tulee hyvä latu? Onko se semmoinen niinku, vähän tyyli? Näin niin. on. Mä oon kuullut aika jännä, kun sä voin kertoa tosta, niin mä oon kanssa vähän semmoinen nopea liikkeiden ihminen, että mun mielestä sä et pitää asiat tapahtua, tartut siihen asiaan nyt eikä 15 päivä. Ja se, että mulla on kanssa välillä ollut silleen, että apua, että kyllä on hidasta, mutta se on varmaan se hitaus tai semmoinen tietty pohdinnallisuus, niin se on ehkä myös Suomen jonkinmoinen myös etu, että katsoo niitä asioita ehkä niinku eri kantilta ja siinä tulee se harkinnallisuus. Ehkä se harkinnallisuus ei ole aina huono asia. Ei, ja se, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Kyllä. Se on ihan, pitää Joo, paikkansa. joo, totta. Mutta se suunnitteluaika voi olla vähän lyhyempi. Niin, voisi niinku olla nopeampaa, kyllä. Joo. Nyt sä oot asunut Suomessa ja täällä nyt jo oot ollut, niin kaipaat sä jotain elämässä sellaista, mitä sä et ole saavuttanut? Siis itse asiassa mä toivoisin, että tämä jatkuisi tällä tavalla. Niin kuin nyt oot Niin. tehnyt, että sä oot tyytyväinen niin kuin siihen, että Joo. ei ole mitään sellaista hamuamista suurempaa eikä pienempää, vaan siis tää on se, Tää. se on sun elämän niin kuin Tällä tavalla saisi jatkaa terveenä ja tätä työtä tehdä, koska tässä taiteen kanssa työskentelyssä niin sinulla pitää olla sydän mukaan. Että toivon, että pystyy jatkamaan samalla tavalla. Mä uskon kuule siihen, että sä Helena pystyt jatkamaan vielä pitkän aikaa. Ja mä toivotan sinulle ja puolisollesi ja Avagallerialle todella hyvää menestystä. Sanoinhan oikein nimin, oliko se Avagalleria? Avagalleria. Joo. Ja mä toivotan myös sille menestystä sillä tavalla, koska mä näen teillä semmoisen niin kuin rohkean semmoisen otteen tähän taiteen kentällä Suomessa ja Helsingissä, että te lähdette laajentamaan sitä, niin kuin se ei ole se galleria jo siinä yhdessä tilassa, vaan teillä on koko maailma. Ja se on mun mielestä hieno asia. Ja kiitos haastattelusta. Kiitoksia. Kiitos tästä näyttelystä kanssa. Kiitos. Kiitos.